Joka työuralla tulee eteen tilanteita, joissa työtehtävistä osaa ei voi suorittaa tai työtehtävien räätälöinti on tarpeen, kunnes työkyky palaa normaaliksi. Heti oireen ilmettyä on syytä pohtia, miten tilannetta helpotetaan. Korvaava työ on tehtäviä ja toimenpiteitä, joista oireen ilmetessä voidaan valita muuttuneeseen tilanteeseen sopivin tapa toimia. Jokaisen työpaikan ja työntekijän tulee miettiä etukäteen, miten eri tilanteissa tehtäviä voi keventää tai tehdä toisin. Korvaavalla työllä tarkoitetaan sitä, että henkilö on osittain työkyvytön, hänellä voi olla joku sairaus tai vamma, mikä ei kuitenkaan estä häntä tekemästä työtään, vaan hän voi olla työssä. Työyhteisössä työtehtävät vaihtelevat hyvinkin paljon esimerkiksi meidän toimialalla. Ja siinä mielessä ajattelen, että on tärkeää, että siellä pohditaan yhdessä, löydetään yhdessä niitä korvaavan mitä käytännössä korvaava työ voi olla. Sehän voi olla kevennettyä työtä, se voi olla vaikka oman osaamisen täydentämistä. Korvaavan työn malli on tärkeää siitä syystä, että tässä on ehkä semmoinen ajatustavan muutos taustalla. Ajatellaan niin, että et työssäolo on ehkä kuitenkin elvyttävämpää kuin se, että olet kotona sairaana. Kuntoutuminen on nopeampaa ja sitten työyhteisö voittaa siinä, että siellä on enemmän tekijöitä. Siinä on kaikille semmoinen hyvä win-win-tilanne. Korvaavassa työssä tärkeää on se, että käytetään työntekijän niin kuin työkykyä siinä työyhteisössä. Niitä töitä tehdään, joita niin kuin ihminen voi tehdä. Ja toisaalta sitten annetaan parantua sen asian, jos on vaikka ranne kipeä tai muuta, niin että se varmana paranee. Ja sitten keskeistä on se, että näissä tilanteissa, jos siellä tarvitaan sijaista, niin ihan normaali sijaisten käyttö niissä tapauksissa on mahdollista. Korvaavassa työssä etuna on se, että sairauslomapoissaolopäiviä ei kerry, palkkaedut pysyy edelleen samana ja kaikki vakuutukset on voimassa niin kuin normaalistikin olisi töissä. Ja se on tosi hyvä asia, että se työnteko on niin kuin mahdollista sen työntekijän oman niin kuin arvion mukaan, että ei ole joko tai vaihtoehtoa, että sun on nyt jäätävä kotiin tai olet täysin työkykyinen, että siinä välimaastossakin on vaihtoehtoja. Potilaan saapuessa vastaanotolle joka kerralla arvioimme korvaavan työn mahdollisuuden ja sen rajoitteet. Työntekijä sopii työpaikalla lähiesimiehen kanssa työn tekemisen mahdollisuudet korvaavan työn jaksolla. Kaisa toimii lastenhoitajana päiväkodissa. Hänen työhönsä kuuluu paljon lasten nostamista ja pukemista. Työ on melko fyysistä. Kun Kaisan ranne kipeytyy, työterveydenhuollosta suositellaan puristusotteiden välttämistä. Esimiehen kanssa käydyn keskustelun jälkeen todetaan, että ryhmässä on jo valmiiksi yksi sairas tapaus ja on paras ottaa paikalle sijainen. Kaisa toimii apuohjaajana ja valvojana, ryhmän tuttuna henkilönä lapsille ja tukena ja perehdyttäjänä sijaiselle. Antti on toiminut rakennusalalla ryhmänsä kymppinä. Työhön on kuulunut muun muassa rakennuksilla liikkumista, kiipeilyä ja nostamista. Antin akillesjänne meni poikki vapaa-ajan tapaturmassa ja kuntoutumisen ajan hän teki toimistotyötä. Jalka jouduttiin kuitenkin leikkaamaan ja nyt Antti toimii rakennustyömaalla logistiikan parissa ja valvojana sekä koordinoi työpaikan tapahtumia ja perehtyy rakennusmestarin töihin. Kiinnostus ammatilliseen kehittymiseen on virinnyt ja Antti suunnittelee rakennusmestarin opintoja. Viestinnän asiantuntija Maarit suunnittelee ja toteuttaa tiiminsä kanssa hankkeita, valmistelee esityksiä ja toteuttaa asukasiltoja. Työhön kuuluu paljon kokoustamista sidosryhmien kanssa. Maarit murtaa nilkkansa tapaturmassa ja jalka on kipsattuna 6 viikkoa. Liikkuminen sauvojen kanssa on hankalaa. Maarit ei halua odotella kotona, vaan ehdottaa esimiehelle korvaavan työn mahdollisuutta etätyönä. Myös uusien työvälineiden tehokkaampaan käyttöön opastava webinaari on katsomatta. Sovitaan, että Maarit voi tehdä etänä valmistelutöitä vastuullaan olevista hankkeista ja työpaikan kokouksiin järjestetään Skype-yhteys. Maarit työskenteli sairauspoissaolojaksosta puolet tehden korvaavaa työtä, jossa vältettiin paikasta toiseen siirtymisen rasitteet.
Korvaavan työn malli on suunniteltu yhdessä Helsingin kaupungin toimialojen ja liikelaitosten HR:n, järjestöjen, työsuojelun ja työterveyshuollon edustajien kanssa. Olemme olleet kaikki samaa mieltä siitä, että työntekijän panos työyhteisölle on aina arvokas. Silloinkin, kun tehtävät poikkeavat normaalista. Korvaavalla työllä halutaan lisätä työssäolopäiviä, pidentää työuria ja turvata työntekijän palkkaetuudet. Toimiva korvaavan työn malli perustuu ennakkosuunnitteluun sekä lähiesimiehen ja työntekijän väliseen hyvään keskusteluyhteyteen.